Illan päätteeksi 199. kerran. Tervetuloa seuraan. Vieraani on nainen, joka on vauhdilla valloittanut koko joukon suomalaisia ihailijoikseen, vaikka onkin asunut viimeiset parikymmentä vuotta Saksanmaalla. Hänestä on hyvää vauhtia tulossa toisen polven suomalainen viihdetähti. Inkan isä, kun aikoinaan hurmasi kuulijoita niin yhtenä 60-luvun neloset tai kukonpojat yhtyeen jäsenenä, kuin 70-luvun viihde-estraadien supertähtenä. Ja sittemmin yhä menestyksellisempänä lauluntekijänä OTO-pappistehtävien ohessa. Inka on laulanut niin kirkkokuorossa kuin hard rock-yhtyessä ja seurannut trendejä muotimaailmassa ja maailmalla aikoinaan ja myöskin jatkossa. 3-vuotias Mimi-tytär on saamassa kenties saman kohtalon kuin äitinsä elämänjakso estraadien takahuoneissa odottaa. Tomua tuulessa soi radiolistoilla voimallisesti ja lauluntekijä Inka Auhagen, omaa sukua Kuoppamäki siis, on tänään illan vieraani illan päätteeksi. Tervetuloa vielä kerran. Kiitos. Tämä on ollut nyt sulle tämmöinen niin kuin menestyskappale kaiken kaikkiaan. Joo. Se oli hirveän kiva päästä tekemään. Se oli ollut pitkään unelma ja sitten vaan ne ihmiset osu kohdalle ja kaikki pyörät lähti pyörimään, niin kuin se yleensä elämässä käy. Ja sä orkesterinkin löysit sanomalehti-ilmoituksella. Joo! Joo, eikö se ole muuten aika persoonallinen tapa? Se oli hyvä mainoskikka, mutta varmaan myöskin mut aika rohkea. Mut se ei ollut mainoskikka, vaan se niin. Oli ihan siis, tuli... mä tarvitsin bändin. Niin. Ja mä ajattelin, että no mites tää nyt tämmönen homma tehdään, kun mä en tunne täällä ketään. Mä ajattelin, että no, katsotaan. Pistin 5 sanaa lehteen. Mitä ne muuten oli suurin piirtein? Sinä päivänä Inka tarvitsi bändin, piste. Puh. Niin. Ihan armo, että mä ajattelin, että joka on niin hullu, että lähtee tähän vastaamaan, niin se on just oikea tyyppi lähtee mun kanssa keikalle. Kyllä, kyllä. No, mistä kaukaa miehet sitten löytyi tai naiset tähän joukkoon? No, kyllä, ne on kaikki Helsingistä. Okelilaisia ammattimuusikoita ja erittäin mukavia kundeja. Meillä on erittäin hauskaa. No, mutta sehän on hyvä. Jouduiko se oikein valitsemaan vai oliko niin, että ensimmäinen yhteydenotto viehätti vai mikä oli peli henki? Joo, siis mä oon silleen aika intuitiivinen tyyppi, että mulla on ihan selvä kuva, kun mä tapaan jonkun ihmisen, että mikä on meininki. Ja mä kävin kahvilla eri ihmisten kanssa, juttelin puhelimessa ja just joo. Sillä tavalla se sitten kiteytyi se homma. Oliko siellä koesoitto sun kanssa? Ei. Ei, mulla oli paljon tärkeämpää katsoa ensin silmiin. Yes. Just joo. Joo, se on ihan yhtä tärkeä juttu. Joo. Se on ihan yhtä tärkeä juttu ja mä niin kuin lähden siitä, että okei, jos joku sanoo, että se on soittaja, ammattisoittaja, niin se on sitten kanssa. Ja totta kai. Tämä homma toimii, ettei siinä mitään. Mutta silloin, kun vietetään paljon aikaa keikkabussissa ja keikoilla ja duuni on raskasta, niin se on hirveän tärkeää, että ne ihmiset on mukavia. Kyllä. Vaikka mä oon kyllä vähän silleen fatalisti, että että mä uskon, että oikeat ihmiset osuu kohdalle. Ja mä otan, mitä vanhemmaksi mä tulin sitä enemmän, mä otan ihan tietoisia riskejä. Sanoit, all right, elämä, että näytä kyntes. Joo, ja me ollaan nyt puhuttu näistä erilaisista muistakin ominaisuuksista, joita ihmisissä on. Me voidaan mennä niihin myöhemminkin, mutta tottahan täytyy todeta, että kun sinussakin on yhdistynyt pohjalaisuus kummaltakin puolelta, isä ja äidin puolelta, ja vielä härkä luonteenpiirteet, niin kyllä siinä on menoa. Joo, terve meno. Joo, ja sitten vielä aviomies on kala, jolla on 2 härkää kotona. Niin. Niin. Jotkut on saanut raskaan karman kannettavakseen. Puhutaan sen verran tähän alkuun vielä Kuoppamäen perheestä. Sen takia, että totta kai isäsi Jukan mahtava musiikki ja muusikko ja esiintyjä uran takia, niin teidän perhe hänen kauttaan, niin se on osa suomalaista viihdehistoriaa sananmukaisesti. Joo, eikä se mua yhtään häiritse. Ei mua niin kuin se kiusaa millään tavalla. Se on etu ja ennen kaikkea se on rikkaus myöskin. Minkälainen, jos ajatellaan teidän sitä alkuperäistä perhettä, nythän sulla on oma perhe, aviomies ja tytär, mutta paljon sulla on sisaruksia? Meitä on yhteensä 7. Mä oon 3 ylhäältä, 4 alhaalta. Että se on siellä in the middle. Onko tässä semmoista, jos ajatellaan niin kuin vanhimman, nuorimman kohdalla aina, että pienimmästä tulee skrapapulla tai tämmöinen lelli, tuliko teidän perheessä? Nuorimmasta. No ei oikeastaan. Arni on 7 vuotta nuorempi kuin edellinen. Niin. Oli siis, totta kai se oli jollain tavalla meidän kaikkien baby sitten. Mutta se on semmoinen lelivauva tyyppi. Se on hyvin originelli pikkumies. Niin. Pikkumies 14. Niin joo. Iso kundihan hän on jo. Niin. Se on vaan niin kuin ajatellaan, että tänä päivänä niin suurperheeksi katsotaan jo perhe, jossa on
kolme lasta. Joo, tosta mun tulee mieleen tosta sun kysymyksestä. Mun isä kerran kysyi Arnetta, että tiedätkö miksi sä saat aina nenis? Arnet, en. Siksi kun sä oot nuorin. Ei se aina pelkästään kivaa. Arni joutui niinku oppimaan huutaa 8 muun yli. Totta. Taikka 9 muun yli. Totta. Minkälaisesta perheestä äitisi Sirpa ja Jukka olivat? Oliko se heidän perheensä suuria tai tuota, lapsiluvulta? Äidillä on vain yksi veli. Ja äiti aina halusi, että meitä olisi paljon. Koska hän hirveästi niin kärsi siitä, että oli vain yksi veli. Ja isällä on veli ja sisar. Kun kuoppamäet musisoivat, jos ja kun he tekevät sitä, voisin kuvitella perheessä itse kussakin juhla-aikana varsinkin joskus, niin minkälainen kööri teistä tulee yhdessä? Oi, kuule, irtoa White Christmas pianon ääressä. No sen voi hyvin kuvitella. Kaiken näköistä sessiota. Se on ihan masti jouluna. Niin. Kivaa. Niin. Minkälainen laulaja tai äitisi on? Siis Jukanhan me nyt tiedetään, että hän on laulanut yhtyössä kuin yhtyössä. No kyllä, äiti on aina yhden tuutun laulun heittää. Niin, niin. Oliko semmoisia, mennään sen verran näihin hempeisiin asioihin tässä alussa, koska mä tiedän, että sulla tähän aikaan illasta niin tulee myöskin mieleen se, että onko Mimin matka sinne, hetkinen, se ei nyt ollut Höyhensaarille. Ei, kun se on Unimaa. Unimaan, niin jo alkanut. Niin minkälaisia tuutulauluja Jukka, jos ja kun joskus ehti heittää sinulle? Niin mitä se oli? Kyllä se ehti. Se lauloi meille esimerkiksi AA-varpaillaan ja Levon hetki nyt lyö ja kitaran kanssa ja Paijaskorvasta. Mä muistan ihan tarkkaan. Pikku kimmana muistan, että mä pistin aina kaikki aluspaidat päälle, viimeisen paidan päälle, että nukkumaan laittaminen kestäisi kauemmin. Aivan, joo. Mä olin silloin aika ovela. Joo, aika hyvä, joo. Tyyppiä. Muistan, kun isä ihmetti, että niinku, monta sulla niinku tässä on hirveä. Mä olin ollut koko päivä, mä olin unohtanut, että mulla oli niin hirveästi niitä, mä olin niinku ihan tönkkönä. Just joo. Aika hyvä kikka. No, mä harvoin kun tuota kuullut, mutta joo. Seuraavan kerran, kun kyllä, tulee kohdalle. Kyllä se toimii aikuisenakin. Se, joo. Hirveästi joo. Vaan vaatteita päälle. Aivan. Niin joo. Otsikolla herra tulee retinalla vähän myöhemmin, mutta niin. Kuitenkin joo. Lauluista puheen ollen, mikä on ensimmäinen laulu, jonka sä olet virallisesti tehnyt? Sanoittanut? Tai missä vaiheessa suurin piirtein? Kyllä mä oon ihan pikkumimminen jo lapsena jotain tehnyt, mutta mä en kyllä muista. Mä muistan, että mä ärsytin isäni, niin. Että sen piti kirjoittaa sitten ylös ne. Aivan. Mä marisin niin kauan, että se haki nuottipaperia. Ja koska isä kerran sävelsi, niin mun piti kanssa. Mimi esimerkiksi kirjoitti sanat yhteen mun isän nuottipaperiin, jossa oli jo nuotit. Ja Mimi huomasi 2,5 vuotta silloin viime kesänä, että aha, tästä puuttuu. Sitten on niin kauhean raapustus. Kirjoitti sen tekstin väliin. Just mulla on se nuottipaperi edelleen. Joo, ei se kannattaa säilyttää. Ensimmäinen sanotus on tehty 2,5 vuotiaana. Kyllä sitten se lähtee liikkeelle. Ajatellen vielä sun elämänkokemusta. Me tässä juteltiin kaffikuppojen ääressä ennen kuin lähdettiin tätä lähetystä tekemään, niin kaikenlaisista kokemuksista puoli ja toisin maailman turuilla, vaikkapa aikoinaan jossain Harlemissa. Sä oot sen verran tätä maailmaa kiertänyt, että et sä ihan Suomessa tai maailmalla ensimmäistä kertaa niin keikalla joudu eksyksi. En mä pelkää yhtään mitään. Mä kieltäydyn pelkäämästä. Se on negatiivista energiaa sitten vaan heikentää. Niin järkiähän saa pitää matkalla mukana kyllä. Mitä se on? Joo, mä yritin just selittää, että ei pimeällä yöllä yksinään. Harlemin metron ei pitää, senkä mä enää nykyään semmoisen. Aivan. Niin. Mä kiersin maapallon 22-vuotiaana matkalaukkuni kanssa. Henki meinasi mennä 3 kertaa, mutta mä oon pohjalainen, periksi ei anneta. Aivan. Ja matkalaukkuja sinä tulitte kunnialla perille. Kyllä. Mitä muita asioita ennen tätä? Sä oot kuitenkin nyt tässä nuorena aikuisena, mutta kuitenkin 10 vuotta aikuisena runsaat jo maailmaa nähneenä, niin ehtinyt tehdä yhtä sun toista muutakin ennen tätä musiikkibisnekseen täysillä astumista. No, koulusta mä lähdin suoraan näyttelijäkouluun Stuttgartissa ja sen jälkeen musta tuli baarimikko. Mä rakastan yöelämää ja sitä, että ihmisten takeista putoo napit illalla. Bisnes unohtuu ja ihmisiä liikuttaa ihan eri asiat kuin päivällä. Baarimikko, vähän niin kuin Juha kun ja Jari Sillanpää esimerkiksi. Joo, muuten Järjellä mulla on aika paljon yhtäläisyyksiä. Meidän kummankin luku on 9. Meidän kummankin eka auto oli Honda Prelude ja kaikkea tällaista. Just joo. Sehän on erinomainen tapa tutustua ihmisen syvimpiin syövereihin hyvinäkin. On ilman. Saatat olla illan ainoa ystävä. Siis kyllä. Joo. Ja tapaa jänni ihmisiä ja on koko aika ilta-aikaa miksata drinkkejä ja katsella ihmisiä, niin kyllä siinä niin kun oppii paljon. Mua kiinnostaa ihminen ihan hirveästi. Mua mikään kiinnostaa niin paljon kuin tämä ikuinen mysteeri, mitä me ollaan. Aivan.
Mikä on sun semmoinen spesiaalidrinkki? Tai oliko sulla jotain tämmöistä omaa kuviota? Joo, yksi aika hyvä oli semmoinen oma Baileys, joka tehtiin tiamarjasta ja kaluasta ja tuoreesta kermasta. Joo, parhaillaan syntiä. Yes. Joo, tuntuu hyvältä. Joo, kyllä. Auto ajettu talli, niin ei siitä vaan. Joo, meillä oli viimeinen oli tämä Change Cocktail. Mm. Se on tämä auton avaimet lasia vastaan. Kyllä, meillä oli semmoinen käytäntö meidän baarissa. Täältä pesee, mutta ensin avaimet tänne. Se on ihan oikein, ihan oikein. Tuossa äsken alkujuonnossani viittasin vähän siihen ajatuksen, jonka jostain haastattelusta ihan oivasta sellaisesta lehdestä luin, että johtuen isäsi ammatista viihdyttäjänä muusikkona kiertäen ympäri Suomea, niin sä todella olet kokenut myöskin, miltä tuntuu olla takahuone baby. Joo, ja sen, että mä tiedän alusta alkaen, että tää ei ole mitään ruusulla tanssi, että on kova duunia, ja että se pienen aika. Takahuoneet ei ole aina sviittejä eikä glamuuria. Ei, mutta siinä on semmoinen oma nostalgiansa mun mielestä. Mutta mulla ei ole siis niitä odotuksia, että tää on nyt jotain hurjaa glamouria ja pelkkää ruusulla tanssia, koska mä oon nähnyt sitä niin paljon tietysti lapsena. Ja. Totta. Onko sulla joitakin semmoisia tai joku sellainen kokemus, ajatellen juuri tätä vaihetta, jolloin aikanaan 70-luvun alussa supersuositun isäsi kanssa, jos sä oot ollut joskus liikenteessä ihan pikkutyttönä, jostain semmoisesta tilanteesta, joka tavalla tai toisella joko ihanana tai kenties vähän kauhistuttavanakin on jäänyt mieleen siitä, että mitä semmoinen iso joukko, joka tulee, mitä se voi olla? En mä kokenut sitä ikinä silleen, eikä koskaan tapahtunut mitään semmoista pelottavaa. Musta oli ihanaa esimerkiksi nukahtaa keikkabussiin, kun kunnit roudas kamoja sisään, taikka sen bussin tuoksu ja se tärinä. Meillä oli semmoinen ihan oikein iso linja-auto ja se takana oli, kamat oli siellä alla, siinä päällä oli semmoinen hurjan iso sitten niin kuin siskonpeti, mihin mahtui ainakin 20 lasta niin, vierekkäin. Ja siellä oli hirveästi peittoja, niin, tyynyjä ja se oli nastaa. Joo. Olitko isän kanssa, tai olitteko te isän kanssa keikalla vai oliko äiti kanssa sitten jämässä mukana? Meitä oli silloin, täällä oli pari lasta ja kyllä äitikin oli silloin täällä mukana. Siinä tuli Suomi tutuksi monella tavalla. Joo. Joo. Meidän täytyy näistä Saksan asioista puhua, mutta sen verran tässä oli pakko nyt ennen kuin mennään katkolle. Muistuttaa muuten sitä, että tuo puhelinnumero tuossa tarkoittaa sitä, että tuttuun tapaan ottakaa ihmeessä yhteyttä meihin. Me otamme teihin päihin ja se merkitsee sitä, että tuossa toisen mainoskatkon jälkeen voitte olla sitten keskusteluyhteydessä tämän illan vieraan Inkan kanssa. Mutta on tässä yksi tämmöinen valokuva, joka on pakko näyttää. Tässä nimittäin alemmassa kuvassa niin on kaksi herraa, niin kuin näet täällä. Ja toinen on juuri voittanut Rostokin laulukilpailut menestyksellä ja kuuluisa apinaturkki. Mitäs apinaturkille? Mitäs sille tapahtui, isäsi kuuluisalle turkille? Voi kun tietäisi, me ainakin leikittiin sillä hirveästi. Me oltiin Wu King Kong. Mä en tiedä, missä se nykyään on, mutta se oli kyllä aika hieno. Joo. Sitten toinen, mikä tässä on merkittävää myöskin, on se, että sulla itselläs ja tiedän erään toisinkin nuoren naisen, jolla on hyvin samantyyppinen risti tämän päivän ykkös tavaraa noin niin trendejä ajatellen, niin tässä se on jo vuonna 72 kesällä myöskin J. Kuoppamäen kohdalla. Ja samaten nämä, mulla on tuommoiset kiiltävät kiiltonahkakengät, mutta isällä on tuommoiset nähtävästi puukkarit tuossa. Joo, kauheata hippikamaa, yök. Äläs muuta sano, ja leveät puntit. Joo. Joo. Nyt on pakko nimittäin tässä yhteydessä, niin vähän pitkät tukat joo, se täytyy myöntää, että mulla oli pitkä kesäkiertoa, niin se jää tuommoiseksi isällä, se oli ihan sama selitys. Hyvin epäsiisti. Ne aivan pitää paikkansa. Se tuli tuossa sisällä, nyt on pakko näyttää kyllä kaikille kansalle nimittäin vielä. Siis. Joo, mä en yhtään ymmärrä tällaisia. Joo. No, nyt näytetään. Joo, tää näkyy aika hyvin. Niin se. Paljon sinulla on senttejä? Mitäs? No, se olisi 20 varmaan. Kyllä mä niitä tartten. Tällä tämmönen iso vaalea uhkea viikinkin nainen kun olen. Aivan, niin. Aivan. Mistä tuommoiset on löytynyt? Täältä Helsingistä. Mulla on semmoinen kyky löytää kaikki mahdottomat jutut. Ei, noin hyvän näköiset kengät. Ne täytyy, jos joku ohjaaja haluaa myöhemmin nähdä vielä kenkää, niin kenkää tulee. Näistä takahuoneen opetuksista tuli vielä semmoinen asia mieleen, että sä edustat myöskin ikäluokkaa ja viihdebisnestä ajatellen, niin lapsena myöskin sä olet kokenut tavalla tai toisella, tai koitko isäsi julkisuuden ja perheesi julkisuuden. Tehän olitte silloin, kun sitten myöhemminkin nyt taas omakin perheesi sinun kohdallani myöskin julkisen kiinnostuksen kohteena. Joo, mutta lapsihan ottaa kaikki asiat ihan normaalina. Elikkä se ei niin kuin
ollut missään vaiheessa silleen erikoista. Tahuria, se on erittäin hyvä sikäli, ettei niinku koe sitä myöskään rasitteena. Ja mä huomaan, että Miimi on ihan kotona missä vaan tilanteessa. Musta sit on hyötyä, ettei lapsi niinku säikähdä kameroita tai isoja ihmismääriä. Miimi on hirveän seurallinen tyyppi ja mä uskon, että siitä on enemmän hyötyä kuin haittaa, että lapsi kasvaa semmoisessa ympäristössä, missä se kokee epätavallisia juttuja. Entä sitten kun mennään tämmöiseen, tietysti oman tyttärisen kohdalla, niin tämä ei ole vielä semmoinen keskeinen asia, mutta ajatellen sun omaa kasvuympäristöä aikanaan, niin julkisuuteen liittyy iso määrä juttuja, jotka tavalla tai toisella kuitenkin tulee myöskin perheeseen sisälle. On juorua sieltä ja juorua täällä, jolla on oma vaikutuksensa, jos se on aina niin tuttava piirissä. No joo, tai sitten ei. Niihin pitää varautua ja pieni pilke silmäkulmassa. Mun mielestä ei saattaa liian vakavasti. Sulla ei ollut semmoisia vaiheita toivon mukaan? Ei. Onneksi et olisi tarvinnut mennä, että en mä oo sekkuappa. Ei ollenkaan. Ja mitä mun itseni tulee, niin tällä hetkellähän mä asun vielä Saksassa ja mä pystyn irtautumaan silloin, kun mä lähden Saksaan, niin mähän on täysin nobody. Mä menen niinku paskoisissa farkuissa kauppaan ja ilman meikkiä ja kumminkaan kukaan ei kirjoita, että mulla on huumeongelma. Joo, just joo. Mun mielestä tää niinku tässä maassa, tää touhu on kanssa vielä aika humaania. Ei mulla mitään valittamista. Me jatkamme hetken kuluttua illan päätteeksi keskustelua Inkan kanssa ja silloin puhutaan enemmän myöskin hänen uutuuslevystään Tomua tuulessa ja yleensäkin tämän musiikin tekemisestä illan päätteeksi. Illan päätteeksi jatkamme ja vieraanani on ihana Inka Auhagen, OS Kuoppamäki. Ja hänen kaltaisestaan härkänaisesta todetaan täällä kirjassa, että olivatko polvesi pettään nähdessäsi hänet ensimmäisen kerran? Älä ihmettele muista reaktioita, sillä härkänainen on eläinradan sensuaalisimpia ja seksuaalisimpia naisia. Venuksen hallitsemana feminiinisenä merkkinä hänellä on magneettista vetovoimaa ja naisellisuutta moninkertainen määrä muihin naisiin verrattuna. Allekirjoitan. Seppo Tanhua, kiitoksia. Joo. Niin. Kuulostaa hyvältä. Mites pitkällä sä olet näihin tyypityksiin? Siis ajatellen, että olet baarimikkona nähnyt, tavannut ihmisiä, niin tuliko sulla joskus mieleen, että toi on varmaan sitä ja toi on tätä ja toi on tota? No itse asiassa siitä mä vasta kiinnostuinkin astrologiasta, että mulle itselle kävi silleen, että yksi baarimikko sanoi mulle, että sä oot härkä nouseva neitsyt. Niin kuin tällä tavalla just näin. Ja se pitää paikkaansa. Mä olin ihan hämmästynyt, että kuinka sä voit tietää ton? Ja kiinnostuin heti, että mun on heti paikalla opittava toi juttu. Joo. Ja niinpä mä sitten lähdin opiskelemaan sitä. Mähän toisella kerralla arvasin, mikä sä oot, jos muistat. Joo. Sä katsot, että musta olisi jotain tämmöstä leijonamaista, mutta mä nyt ehkä sä oot nouseva leijona. Niin, ei sä tiedä. Se voi olla, mä voisin laskea. Se on ainoa laskutoimitus, jonka mä teen ihan vapaaehtoisesti. Just joo, onko se monimutkainen prosessi? Ei mun mielestä, mutta mä vihaan matematiikkaa muuten. Okei, me siirrytään se myöhemmin tähän lähetykseen seuraavalle katkolle, mutta sen verran mä haluan tässä vaiheessa puhutaan Saksasta, saksalaisuudesta. Kun isäsi aikoinaan muutti Saksaan opiskelemaan, valmistusti siellä aikanaan papiksi, niin silloin te joudutte saksalaisen kulttuurin elämäntapoja ja muiden kanssa tekemisiin. Suomalaiselle nuorelle naiselle, perheelle, mitä kaikkia asioita se uusi ympäristö toi mukanaan? No ihan eka shokki oli tietysti se, että mä olin 11, menen avaa telkkari ja sieltä tulee semmoista, mitä mä en ole ikinä kuullut, enkä mä ymmärrä sanaakaan. Ja siinä meni varmaan noin 1,5 vuotta ennen kuin se todella luisti se saksan puhuminen. Niin, ja verbi meni sinne perään sitten, sinne minne se piti mennä. Joo, mutta lapset oppii hirveän nopeasti ja sopeutti. Ja se oli ihan ensimmäinen niistä hyvistä jutuista, eli että sut heitetään kylmää vettä ja että ui siinä. Aivan. Ja siinä sitä sitten ui ja kyllä se on rikastavaa nähdä toinen kulttuuri sisältä käsin ja todeta se, että ennakkoluulot on paitsi väärin, niin myöskin hyvin niin kuin itseä jarruttavia juttuja. Aivan. Oliko sulla minkälaisia mielikuvia tai no? No mä voin sanoa ihan suoraan, että ainoa kosketus siihen asti oikeastaan Saksan kanssa oli mun isoveljen korkkarit, jossa aloitti sitä Joo. No se on tietysti ihan eri asia silloin, kun sä asut jossain paikassa.
Ja niin kuin joka paikassa muualla maailmassa, niin joka kansassa ja yhteisössä on omat hyvät ja huonot puolensa. Joka mitallis on kaksi puolta. Mitä paikka se on? Ja niin kuin periaatteessa mä allekirjoitan Paul McCartneyn tämän biisin, että we all know that people are the same wherever you go. Näin se on. Mitä paikka se on? Se on ihan... Ja värille ei ole väliä. Mehän ollaan kaikki samanlaisia ihmisiä pohjimmiltamme. Silti kulttuureissa tavassa suhtautua rahaan tai perheeseen tai muuhun. Siis mä oon itse aikanaan kouluaikana muun muassa asunut yhden kesän Göttingenissä ja muistan sen hyvin, kun keskustelu Sparen. Miten paljon pystyy säästämään kulkemalla yhden matkan juosten raitiovaunujen vaihtamalla sitten bussiin ja näin poispäin. Joo, tää on ihan uskomatonta. Joo. Se on taide. Joo. Melkein. No en mä nyt oikein tiedä. Siis just tää sääntelisyys ja kaiken niin kun laskelmoiminen, niin se on toisaalta hirveän hyvä, toisaalta se menee todella ärsyttämiseen asti. Niin kun saksalainen sanoi itsekin, että hän ei mene edes giljotiiniin, ellei se toimi. Joo, totta. Tuliko teille jossain vaiheessa, onko nyt jälkeenpäin, kun ajatellaan jotain ehkä huvittaviakin tämmöisiä tilanteita, jossa ajatellaan, että iso suomalainen perhe, kuitenkin suomalaisen perusajattelun tapana vielä teidän historianne tietää, isä viihdetaiteilija ja näin poispäin, te joudutte Saksaan kuitenkin ihan kenties toisenlaiseen ympäristöön. Kyllä, ja ihan eka ongelma oli tietysti, että mistä löydetään niin kuin asunto meille. Mun vanhemmat meni asunnon välitystoimista, että niin, että meillä olisi 7 lasta ja koira ja undulaatti ja muutama elukka varmaan tulee tässä vielä. Niin ihmiset kysyivät, että tätit kysyivät siellä, että mutta miksi teillä on niin paljon lapsia? Aivan. Ja äiti sanoi, että tämä kysymys tulee vähän myöhään. Niin, totta kai siinä on aika paljon kaiken näköisiä eroja, mutta kuten sanottu, se on hirveän hyvä oppii tuntemaan toinen kulttuuri sisältä käsin. Koska joka paikassa on kinkkisiä ihmisiä ja kivoja ihmisiä. Ja mä esimerkiksi olen naimisesta muusikon kanssa, muusikot nyt on samanlaisia joka niin, paikassa. Niin, mä olin tässä tulossa, joo, teidän ainakin sisaruksista, sinä olet naimisissa, yksi sun sisarista, onko menossa tai... Ei, kun me ollaan kaikki naimisissa tumma tukkasen, pitkä tukkasen muusikon kanssa. Aha, just kaikki kolme tyttöä. Onko perheessä, tämä on huolestuttava juttu. Onko perheessä joskus ollut puhetta siitä, mitä tapahtuu, kun if niin. You're ready, marry a railroad man, niin. Joo, siinä sitä sitten ollaan. Mitäs aviopuolisovat ovat sitten todenneet teistä suomalaisista? Tuleeko joskus sellainen tilanne vastaan, että joo, kyllä, mutta niin finnen? Annas, kun vaan mietin. Ei negatiivisessa niin. Mielessä. Kyllä, niin kuin, muistan, kun mä vein Kaitsun ekaa kertaa diskoon Helsingissä, se oli vielä KY ja niin. Oli aika myöhään, me tultiin ulos sieltä diskosta ja siinä oli 3 naista, suomalaista niin. Naista siinä diskon oven edessä, jotka huusivat, että kuka haluu mut? Sitten mä käänsin tämän homman Kaitsulle ja hän oli niin kuin, että tänne muutetaan äkkiä. Just joo, sen näin moni vierasmaalainen on huomannut, että Suomessa on omat. Niin, että voi miehellä voi käydä niin, että sitä nipistetään peffasta. Aivan, joo. Se on ihan positiivista. Joo, tämmöistä ei kokeneena tietysti ei voi sanoa. Joo, ei, ei me voida tällaisesta puhua. Puhutaan hetki vielä tästä kokoelmasta Tomua tuulessa. Milloin teit tähän ensimmäisen kappaleen? Onko tässä kuinka pitkä historia näiden kappaleiden välissä? 12 hän siellä kaiken kaikkiaan on. Joo, no. Hetkinen, kuinka kauan vaan. Mä luulen, että Annan aika on varmaan vanhin. Se on varmaan kohta 10 vuotta vanha biisi. Niin, että siinä on todella... Siinä on aika pitkältä, mutta suurin osa. Siinä on kaksi vanhempaa ja kaikki muut on kyllä tämän viimeisen 1,5 vuoden aikana syntyneitä. Mikä sut sai, voisiko sanoa, että kaiken tämän nähneenä ja sivusta seuranneena, kokeneena showbisnekseen, sitten kaiken tänne elämän ja maailman kiertämiseen ja muun jälkeen? Mikä on se semmoinen keskeinen asia, mitä sä haluat toteuttaa musiikilla, esiintymisellä tai kokea? Vaikea. No, siis keikkatilanne ja koko tämä homma, se on vaan jotenkin niin lähellä sydäntä. Sitä on vaikea selittää. Ja se on niin kuin vähän sillä tavalla, että se ei ole niin kuin because, se on despite. Joo, ei mitenkään. Se on ihan, joo. Se vaan tuntuu hyvältä. Nythän viime aikoina, niin jos tässä menneen viikon lehtiä seurasin, niin sisarusparvessahan
muutkin teistä kuin sinä niin olette tulossa showbisneksen pariin? Minkälainen tyyli tai linja, ero tai onko olemassa? No onhan meissä ihan selvä. Mm. Ero. Anna on ihan selkeästi rockipuolella ja mä oon poppipuolella ja taikan ja mun isäntää levy on kansanmusiikkia. Totta. Se on no ihan eri juttuja. Että etenette sektoreilla vähän eri tavalla. Mikä se vaihe tämä oli, tämä hard rock vaihe? Oliko siinä jonkunlaisesta tämmöisestä, tyttären isänä tässä vaan muistan, että tuli se vaihe, jolloin tuli hirveästi maalia naama, ja sitten tuli se vaihe, jolloin sitä nyt on käytetty jo sitten huomattavasti säästeliäämmin. Joo, mä olin murkkona aika hurjan näköinen, mulla oli vihreät kynnet näin pitkät. Joo, niistä mä olen kuullut sattuneesta syystä tarina, jolla pystyt kuorimaan appelsiini. Kyllä, ihan suurin piirtein. Kaikki on kokeiltu. Ensimmäinen bändi oli Calypso-bändi, missä mä olin go-go-tyttö, siinä oli 10 isoa komeita mustaa miestä ja minä, mikä oli aika huvittavan näköistä. Mm, joo, mutta siis ajatellen sinua ja bikiniasua ja näin poispäin, kyllä mä voin hyvin kuvitella, että banaanihamekkuu. Joo, aivan, siis täysin. Puki mua oikein hyvin. Joo. Kaikkea vaan on kokeiltu. Ja mä edelleenkin haluan oppia uusia asioita ja kokeilla uusia juttuja. Minkälaisia musiikki-instrumentti-hallintakykyjä sulla on? Ouch. Mä olin just se pentu, joka aloitti kaikkien nokkahuilusta haitariin ja viuluun asti ja kitaraan. Ja mua ei saanut ikinä pysyä paikallaan niin kauan. Ja nyt niin kuin jälkeenpäin, kun kasataan kamoja ja pistän mikin sään ja sanoo, että no onks rummut kasassa, niin mä oon oikeastaan ihan iloinen, että mä oon vokalisti. Niin. Siinä on aikamoinen roudaaminen kyllä, se on siis jo fyysisesti kovaa. On, nostan hattua, roudaus on aika siis kova homma joka ilta, niin. Joka yö. Joo, ja se ei sunkaan soitto pääty siihen, kun viimeinen valssi on kajahtanut, vaan sitten alkaa vielä pitkä kasaaminen ja ajaminen ja niinpä. Näin poispäin, niin kuin jokainen tietää, joka on siinä hommassa ollut. Mikä sellainen tää sun orkesteris, jonka löysit todellakin lehti-ilmoituksella ainutkertaisella tavalla, niin minkälaisista muusikoista se koostuu? Mulla on ihan tää klassiset 4, eli keys, rummut, basso ja kitara. Ja soitat sä itse siinä, mitä en. Sitten, että sä oot ihan puhtaasti vokaalipuolella? Kyllä. Joo. Minkälaisia suunnitelmia sulla nyt on tällä hetkellä tän kiertueen kanssa, jossa sä olit viimeksi eilen Lappeenrannassa, niin? Joo. No jossa huomenna mennään Kokkolaan, sitten mennään Heinolaan muistaakseni, sitten mä käyn pari päivää kotona, tunnin hirveän pitkiä eroja. Ja sitten mä tuun 5 päivän kuluttua taas takaisin, sitten jatkuu. Sitten on Seinäjoki ja mikäs vielä oli, nyt en muista. Suomeen mennään laidasta laitaan kuitenkin. Joo. Se on ilmeisesti tämä asuminen kahdessa maassa, niin se on myöskin perheen äidille se on nyt aikamoinen homma. Joo, on se aikamoinen henkinen spagaatti välillä. Ja silloin täällä, no toissa päivänä kävi niin, että aamulla Mimi itki mulle puhelimessa, että sillä oli ikävää. Siinähän sitä itku tulee itselläkin, että ei se aina helppoa tietysti ole. Ja tämä on ehkä myös sellainen välivaihe, että se on aika tapetilla, että me varmaan muutetaankin, koska eihän tätä hullukaan kestä. Aivan. Se on aika, jos tietäisi, että voisi niin kuin hädän tulemaan, mä ajasin vaikka Rovaniemeltä Helsinkiin, mutta kun se ei riitä vielä. Meillä tää lätäkkö välissä. Ja se on vähän vaikeeta, mutta sekin on järjestely ja aika paljon asennekysymys myöskin. Onneksi mun molemmat isoisat on merimiehiä. Että mä mietin, että jos mä olisin merikapteeni, niin mähän olisin 5 vuotta poissa. Aivan joo. Mä oon joo, tämä on lohduttava. Laulaja, niin. Joo. Nyt mä oon vaan 2 viikkoa tai 3 viikkoa poissa kerrallaan. Totta. Se ja tämä on väliaikaista. Niin. Ajattelen, että miehesi on muusikko. No entäs ajatus sitten, että hän tulee soittamaan sun kanssa? Kyllä. Niin. Olisiko paikka vapaana? Ei oikeastaan, koska bändi on kasassa ja kai sulla on ihan oma musiikkinsa. Niin. Minkä tyyppinen on hänen musiikkinsa? Se on aika hard juttua. Niin. Että siinä ei paljon poppia säästellä. No kyllä Katsuki on semmoinen ihminen, joka on laulanut jo kaiken näköistä. Erittäin hyvä laulaja. Vielä kaiken lisäksi. Pakko kehästä. Niin, no mutta niin pitää. Joo, sähän hänet muusikkoina tunnet tietysti. Sehän on niin kuin yksi tapa sitten saada perhe yhteen. Joo, me jouduttiin taannoin laulamaan yksi rakkausduetto ja se oli kohtalokas veto. Siis hetkinen, kerro sitä historiaa. No siis, me oltiin itse asiassa niin tavattu ja ensimmäisenä iltana kun me tavattiin, niin mä kysyin barmikot, kuka tämä mies oli. Ja sanoin, että unohdat, tulee iso ongelma. Mä sanoin, että itse asiassa minä menen naimisiin tämän miehen kanssa. Tämä on ihan tosi juttu.
Siis mä tiesin sen, niin kuin saman tien. Mut Kaitsu tiesi sen, että me seurustellaan vasta puoli vuotta myöhemmin. Mistäs hän sen tiesi? No mä kerroin hänelle. Mihin sä kiinnitit hänessä huomiota tai mikä hänessä kiinnitti huomiota sinuun niin, että saatoi todeta, että hei, Max. En mä tiedä oikeastaan. Hmm. Ei se ole. Kun miettii mun poikaystäviä, niin siinä on kyllä ollut ihan kaiken värisiä, kaiken näköisiä ihmisiä. Ei, se ole, ei ne ole ulkoisia seikkoja. Hmm. Sitten tuli vaan kohdalleen. Se vaan kolahti. Hmm. Niin se käy. Mä uskon ainakin siihen, että se on niin kuin yksi tulinen nuoli ja se ei paljon aikaa tarvitse, ei se ole siitä kiinni. Viisaasti sanottu. Vieraani on tänään Inka. Inkalle voi myöskin tänne meille soittaa tuo puhelinnumero, joka tuossa vilahteli aina silloin tällöin, merkitsee sitä, että te voitte olla yhteydessä meihin päin. Me voimme olla sitten sen jälkeen yhteydessä teihin päin ja voitte vaihtaa sitten vielä tässä illan päätteeksi muutaman sanan. Jos ajatellaan näitä elämän kaikkia hauskuuksia, laskuvarjohypyt on yksi niistä sellainen. Sähän on tullut oikein vauhdillakin joskus taivaalta alas. Joo, vähän liian kovaa. Ja vähän liian alas niin kovaa. Niin. Sitten onneksi aukesi varavarjo. Ja milloin tämä sattui tämmöinen? Tämä oli viime kesän heinäkuussa. Kävin kurssin, mutta sehän on hirveän harvinaista. Mm. Mutta siinäkin voi onnistua niin heti tokalla yrittämällä jo. Just kokemaan tämän varavarjokeikan. Joo, se tuli niin kuin aika nopeasti vaikea. Ja se oli toinen hyppy, missä tämä tapahtui. Mm. Ja sitten mä hyppäsin kyllä heti perään. Periksi ei anneta niin kirveelläkään. Ei, kun on pohjalainen ja häikä. Ei missään nimessä ei anneta periksi. No, mikä sut sai niin kuin viehtymään tästä aiheesta, kysyin nyt sattuneesta syystä asiasta uteliassa? Ihan vaan tilaisuus. Uh-huh. Mä olin keikkamyyjän kanssa juttusilla ja hän on kouluttaja ja hyppymestari ja kysyi, niin, että kiinnostaisiko sua. Siihen meni ainakin 3 sekuntia. Just siihen joo, tämmönen pitkä harkinta. Se oli semmoinen harkintajuttu. Joo, nuori äiti ja heti jää laskuvarjolla alas. Mites tää asia otettiin sitten perheen muissa piireissä vastaan? Mimi. Mä otin miehen mukaan tietysti. Aivan. Mimi oli menossa hirveetä vauhtia lentokoneeseen. Hän oli ekana siellä. Just joo. Mutta se oli kauhean myrtsinä, kun ei sitten päässytkään. Totta. No, milloin sä oot viimeksi hypännyt taivaalta? Just silloin viime kesänä. Sitten oli niin paljon duunia levyn kanssa, että mä en ehty. Nyt on vielä liian kylmä. Totta. Siellä ylhäällä on aika hirveän kylmä tähän aikaan. Ajattelen vaan tämmöisenä vinkkinä, hyvät huvien järjestäjät, mikä tapa, kun tässä joskus on tultu helikopterilla itse kukin ja lentokoneella ja vesitasolla, milloin suoraan ja milloin vähän kovemmalla vauhdilla ja autoilla ja kaikilla muilla juhannuskeikoilla, niin tämähän olisi tapa. Artisti suoraan taivaalta. Joo, se on itse asiassa mun yksi semmoinen unelma, että mä haluaisin suorittaa nämä tarkkuushyppyhommat ja laskeutua stadikalle langattomalla. Aivan. Yes, niin kuin suoraan lavalle. Mutta siinä on tietysti se vaara, että niin kuin ne 10 metriä sen lavan edessä lakoo siinä vaiheessa, kun rova artisti saapuu paikalle. Joo, siinä täytyy olla tosi tarkka. Siinä pitää treenata. 1972 kesällä SA Int Show'n yhteydessä silloin tuli joukko hyppymestareita laskuvarjojääkärikoulusta tuonne Linnanmäelle ja silleen niitä harvoja, kun Helsinkiin on tullut suoraan ja pimeällä taivaalla tosi valoheittajien valossa. Kateeksi käy. Äläs muuta sano, mutta pojat hallitsi sen homman onneksi hyvin. Mutta se olisi tosiaan niinku hyvä tämmöinen juhannusjuhlia järjestää, että ottakaa tästä vinkistä vaari. Joo. Ei oteta mitään provikkaa tästä, mutta halutaan olla kyllä katsomassa paikalla. Millellään sellainen kellomekko sitten? Miksi ei? Niin. Se olisi vielä hyvä siihen lisää. Kaikki on mahdollista. Joo. Niin. Me jatkamme illan päätteeksi Inkan kanssa hetken kuluttua ja sitten vielä tässä ehditään muutamat kierrokset taivaalla ja maan päällä tehdä. Illan päätteeksi vieraanani on tänään Inka. Keskustelumme on kiirinyt tässä pitkin poikin Saksanmaata, Eurooppaa ja Suomea ja välillä on pyöritty vähän maailmalla, jos jonkin baaripöydän ääressä sattuneesta syystä. Ja nyt otetaan puhelu. Tuomo Hissa Vaasasta, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Ole hyvä. Niinpä. Ja sanoa, että ihailen suuresti tällaista touhua, että elämä kumminkin Saksassa, niin kumminkin löytyy voimaa irtautua sitä perhe-elämästä ja tulla vielä tänne koti Suomeen. Ja keikkailla täällä ympäri Suomen maata. Se varmaan tuntuu olla rankkaa olla erossa perheestä. Joo, mutta totta kai mä saan hirveän paljon tästä työstä ja mä rakastan tätä työtä. Se on oikein periaate, että
Minäkin olen pohjalainen ja itse olen asunut Stuttgartin lähellä. Ihan puolitoista totta. Vuotta, kyllä. Paknangissa olen asunut. Mä oon asunut 10 vuotta Stuttgartissa. Joo, mä oon Stuttgartin erittäin tuttu paikka meikäläisellä. Hauska sattuma. Kyllä se on ihan sattuma, että ne on, elämä on siellä hyvin tuttu, että ei mitään muuta kuin, että tähän on toivottaa hyvää onnea ja menestystä niin Suomessa kuin se Saksan maassa. Ja niin kuin Saksassa sanotaan, että viel Glück. Kiitoksia. Kiitoksia. Gute Nacht, mutta ei nyt ihan kuitenkaan vielä heti. Tässä lähetys vielä jatkuu. Kiitoksia soittajalle Tuomo Hissa Vaasasta. Meillä suomalaisillahan on itse kullakin tässä, minä olen ollut koulussa, kouluaikana joskus kesän oppimassa kieltä, siinä olisi vähän ruotsia. Et meillä on itse asiassa paljon tämmöisiä Saksan yhteyksiä, niistä ei vaan samalla lailla puhuta kuin näistä joistakin muista yhteyksistä. Kenties, en tiedä. Olisiko noin? Hmm. Se on ehkä ollut nämä kaikenlaiset kielikurssit. Englanti, kyllähän meillä on hyvänen aika, vuosikymmeniä vuonna, niin, vuosisataiset niin, yhteydet, niin. Hansa-yhteydet. Lea lähettää paljon terveisiä, tämä tulee sinulle tässä terveisenä. Olet ihanan lämmin ja nuori ihminen. Kiitoksia. Sitten Jari Meijer tiedustelee, näin sinun esittävän erään intiaanibiisin Passi ja hammasharja -televisio-ohjelmassa sillä naapurikanavalla. Se tuntui tulevan suoraan sydämestä. Kun ajattelee ulkonäköäsi ja jopa etunemeäsi, herää kysymys, onko intiaanikulttuuri lähellä sydäntäsi? No totta Mooses, mä oon ihan inkkari, mä oon intiaanifäni ja mä suuresti ihailen heidän filosofiansa, mitä tulee luontoon ja maa-äidin ymmärtämiseen ja kohtelemiseen ja eläinten kohtelemiseen ja kaikkeen tällaiseen. Meillä on paljon opittavaa sieltä päin. Oletko sä joskus tullut ajatelleeksi, muistan kun Antti Tuuri, kirjailija vieras aikoinaan Illan päätteeksi -ohjelmassa tässä 4 vuotta sitten totesi, että kun tutkittiin suomalaisten ja intiaanien välistä yhteydenpitoa Delawareissa, jonne uuden Ruotsin siirtolaiset, jotka käytännössä oli valtaosaltaan suomalaisia, värmälänistä tulivat, niin paikallisilla alkuperäisillä amerikkalaiskansoilla tai sillä kansalla, joka siellä asui, niin heillä oli nimitys suomalaisille. Tiedätkö mikä se oli? En. Noin käännettynä se tarkoitti ihmiset, jotka ovat meidän kaltaisiamme. Joo, en mä en yhtään ihmettele. Sitten taas eurooppalaisille muille, keski-eurooppalaisille ja vastaaville, joita siellä oli, niin he kutsuivat nimellä ihmisiä, ihmiset, jotka eivät ole meidän kaltaisiamme. Sekään ei ihmetetä mua. Kyllä siis myöskin lappalaisessa kulttuurissa, kun miettii kaikkia näitä telttoja, rumpuja ja musiikkia, jojun ja inkkarimusiikin samankaltaisuutta, niin onhan siinä hirveän paljon samankaltaisia asioita. Ja yksi, mikä tietysti yhdistää vielä joitakin intiaanikansoja, nimenomaan lakotoja, näitä kuuluisia sioux-intiaania esimerkiksi, ja suomalaisia on se, että kummallakin on kuumat kivet. Joo. Eli sauna. Joo, ja tämä viimeinen biisi mun levyllähän on laulettu Saponin murteella, joka on suu-intiaanin yksi murre. Joo, eli lakota kansan yksi niin. Murre sieltä. Mikäs tämän sydänrummun idea täytyy kysyä nyt tässä, jos en lähde näitä sanoja tässä nyt lukemaan, mutta voit sen perusidean tässä kertoa. Se on ihana se ajatus, sen takia mä siihen ihastuin. Se kertoo sydämen lyönnistä, sydän on rumpu. Ja se on semmoinen biitti, joka on aina mennyt äidiltä lapselle eteenpäin, joka ei koskaan kuole. Se on totta muuta, joo. Se on edelleen ensimmäisten ihmisten biitti. Ja se periytyy. Se on semmoinen aika kuuluisa runo oikeastaan, joka on sävelletty. Se on semmoisen inkkarityttöbändin kuin Pura Fee alun perin tekemä. Ja mä sain lahjaksi tämmöisen Robbie Robertsonin levyn, inkkarilevyn, joka on aivan uskomattoman hieno. Ja sillä levyllä oli tää biisi ja mä kuulin sen ja se oli kahdella kuulemalla ihan siis. Mä huomasin laulavani sen. Ja sit mä ajattelin, että no mä oon nyt niin hullu, että mä soitan kyllä nyt Sonin ja kysyn, että saanko mä tehdä tämän. Se on mun biisini. Ja kaikki me sit innostuttiin tekemään se ja saatiin luvat. Siinä meni 1,5 vuotta ennen kuin me löydettiin ne ihmiset sieltä reservaateista. Niin. Ja sitten tehtiin tää. Ja meillä on hirveän hauskaa kanssa livenä heittää. Siis kyllä Wild West herää henkiin välittömästi. Siinä on voimaa tässä melodiassa ja tässä kappaleessa. Oletko sä maailmaa ja maailmaa kiertäessäsi niin tavannut henkilökohtaisesti ja tutustunut intiaanikansojen jäseniin? Kyllä. Mä olin kiipeilemässä semmoisella vuorella kuin Arrowhead Kaliforniassa ja
käveleskelin siellä. Siellä on semmoinen, sen vuoren huipulla on järvi, Lake Arrowhead. Mm. Ja siellä yhtäkkiä polulle sattui oikea inkkari eteen ja veti taskusta valkoisen jäniksen käpälän. Ja sanoi, että take this, you're gonna need it. Mm. Ja mulla on se edelleen, mulla on se keikalla mukana. Aina kun tulee tiukka paikka, niin mulla on jäniksen käpälä sit suojelemassa. Niin, siinä on tämmönen hyvä story ja henki mukana, koska siinähän sä oot ihan oikeassa, että se on aika jänne, jos ajattelee tämmösiä kulttuurien välisiä yhteyksiä, joita nyt voidaan osin ajatella ihan maantieteellisesti, että jos mennään Pohjoisnavan tai Pohjoisen meren ympäri, niin itse asiassa siinähän kierretään samaa rantaa. Niinpä. Ja mehän tiedetään, että inkarit on liikkunut paljon enemmän kuin mitä me ollaan pitkän aikaa luultu. Sitten on hirveästi väärinkäsityksiä siitä kulttuurista. Ja itse asiassa Euroopan ja Amerikan ensimmäiset yhteydethän nyt ihan virallisesti nyt historioitsijatkin löydettyään kaikki jäljet siitä, niin ovat todenneet, että sehän oli pohjoisten kansojen sekä Amerikan puolelta niin tulleiden että skandinaavien vikinkien yhteys, eikä suinkaan Keski-Euroopan kautta niinpä tapahtunut yhteys. Sori vaan, Kolumbus. Niin joo, joo, se vaan tuli tuolla tunnetummaksi. Mites tuota, jos ajatellaan näitä jatkosuunnitelmia, nyt mennään siihen vielä, niin sähän aiot syksyllä sitten myöskin tätä puhepuolta kehittää, minkälaisia suunnitelmia on näitä? Se on oikeastaan, niin, se on oikeastaan salaisuus. Me tehdään semmoinen ohjelma, josta mä en saa paljon vielä sanoa, kun se on liian aikaista, mutta siitä tulee värikästä. Trendien kanssa tekemistä tämän. Kyllä, ja siitä tulee värikästä ja hauskaa. Sen verran me tiedetään. Enempää mä en paljasta vielä. Mitäs nämä trendit nyt sitten, Jaakko Tapaninen, joka vieraili tässä ohjelmassa, niin tuleva Tamen kustannusjohtaja erässä haastattelussa tässä myöhemmin erässä lehdessä, Iltalehdessä taisi olla hauskasti sanoa, että Suomi on kyllä, Suomessa mahtuu monet trendit vielä yhteen kapakkaan kerrallaan, se on ihan totta. Otetaan tämmöinen kevyt lähestymistapa, jos puhutaan nyt saksalaisista trendeistä, niin mitkä se on tämmöisiä kevään in-asioita? Joo, no nythän on punainen väri on aika hieno. Onhan siis hirveästi kaiken näköisiä asioita, jotka menee ihan maapallon ympäri ajan hengessä. No, ja se ei voi olla ihan sattumaa myöskään. Se on aika kiinnostava ilmiö, taikka tämä enkelibuumi. Taikka sarjafilmit tällaisia, on vähän joka ikinä. Sellaisia asioita, jotka yhtäkkiä kiinnostaa kaikkia jostain syystä. Ja musta on hirveän kiva myöskin, että muodissa ei eletä enää sitä aikaa. Esimerkiksi, että hameen pituus on se ja se. Se on furby ja se ei ikinä enää palaa takaisin. Se on aika kiva. Kaikki on mahdollista. Kaikkea saa tehdä nykyään. Se on semmoinen niin, jos trendejä ajatellaan. Aistien käyttämistä ja elämäniloahan se on. Muotia, värit ja kaikki tämmöinen. Ja sitä ei missään nimessä mun mielestä ottaa liian vakavasti. Silloin kun siitä tulee itse tarkoitus, niin se onkin yhtäkkiä kuolettavan tylsää. Niin, ja taikka jos on jonkinnäköinen kävelykeppi. Mutta silloin kun se on leikkiä ja elämän ilon ilmenemistä, niin silloin se on kiva. Ihan samalla tavalla kuin kukat pöydällä tai kynttilä. Eihän siitä ole mitään näennäistä hyötyä välttämättä. Okei, kynttilä valaisee, mutta ei niitä nykyään sen takia käytetä. Ja siksi, että se on kivaa. Aivan. Kaunista. Minkälaisia semmoisia, sä oot nyt hyvin kiireinen ymmärrettävistä syistä tämän keikkaputken kanssa. Ja silloin kun ilta esiinnytään, yö matkustetaan päivä osin, niin siinä ei hirveästi jää aikaa tämmöisiin NS-muihin harrastuksiin käytännön asioiden hoitamisen lisäksi, mutta jos ja kun sä joitakin asioita haluat tehdä työn perhehoidon ulkopuolella, niin mitkä on semmoisia, paitsi vuorikiipeily, laskureihin hyppääminen? Skeittailu on mun yksi intohimoni. Se on tosi nastaa. Mä keksin sen silloin, kun Mimi oli ihan pieni vauva. Ja mä mietin, että mitä voisi tehdä. Mä mietin, että mitä voisi tehdä pienen vauvan kanssa. Ei voi pelata tennistä, ei voi pelata niin kuin oikeastaan paljon mitään. Sitten mä keksin, että jees, lastenvaunassa on pyörät. Sitten mä hankin skeitit ja mä olin taatusti meidän kaupungin nopein 12-pyöräinen. Huimaa puuhaa. Joo, ja heti kun lapsi oppi puhumaan, niin eka mitä se sanoi, että äiti kovaa. Joo, just joo. Äiti vetää hikihatussa, se on meistä kuin molemmista kamalan kivaa. Niin, joo, siis toisin sanoen rulla luistelu, mutta näillä nimenomaan näillä skeittiluistimilla. Joo. Joo. Inline skateilla. Kyllä, kyllä. Sitten mä rakastan tanssimista. Syömistä ihan liikaa. Hetkinen. Kaikkea mikä on. Miten niin liikaa?
No sen takia, että mä oon 1,53 metri pitkä ja mun ei tarvitse katsoa suklaapatukkaa, niin heti kun... Pahuskunen on. Joo. No ei sitä kyllä nyt. Tahdonvoimaa pitää olla ihmisellä. Kyllä. Eli se on aivan selkeästi, niin antaa sulle myöskin semmoista energiaa, jota tarvitaan sitten, koska taas itse esiintyvän taiteilijan työn tekeminen, niin unirytmi, matkustaminen on se. Mitä se on? Niin just joo. Mutta kaikkiin niin kuin tällaisiin vapaa-ajan viettoihin viitaten, niin Oscar Wildehan sanoi hirveän viisasti, että voin vastustaa kaikkea paitsi kiusausta. Oh, oh. Tässä muita semmoisia hyviä kiusauksia on sitten, jos mennään niin kuin ruoan juoman puolelle, levitetään nyt tämä koko, ei garderobi, mutta nämä tämmöiset perusasiat. Jo puhuttiin siitä, että sulla olisi se Baileys-tyyppinen tämmöinen perusjuoma, mutta sitten kun sä haluat miehelle tehdä jotakin oikein hyvää tai hän haluaa tehdä sulle puoli ja toisin. Nyt iskee sen suuri. No, kerro. Hyvä kysymys, seuraava kysymys. Okei, okay, no siis jälkiruoka. Ei puhuta siitä. Onko keittiö jotenkin semmoinen alue, joka on niin sanottu... Ei ole. Mm. Kyllä mä kaitsu kokkaan hirveän mielellään. Mä teen kaikkea, mikä on kiellettyä ja missä on hirveästi kermaa ja kaikkea tuommoista. Onko tämmöisessä saksalaisperuspöydässä tuli vaan mieleen nämä omat kouluajan kokemukset ja tämmöisessä suomalaisessa, niin mites te olette sotkeneet tämmöisen perinteisen HK-sininen kautta sitten keski-eurooppalainen ruokakulttuuri niin keskenään? No oikeastaan me syödään aika italialaisesti, voisi sanoa. Mm. Yleensä katso kyllä kokkaan, mä lennän keittiöstä päistikkaa siinä vaiheessa. Mm. Mä en saa katsoa, mitä se tekee siellä. Mutta se on aina hyvää. Niin, no sen voin hyvin kuvitella. Joo, monet miehet osaa, jotkut eivät. Kyllä mäkin kokkaan mielelläni. Mä teen paljon kaiken näköistä kasvissysteemiä. Olet sä siis kasvissyöjä vai? En, mä en ole missään mielessä niinku ihan täysin absolutisti. Mut kyllä niinku pääosittain. Mm. Ei sekaruokainen. Kyllä. Joo. Mites muuten aikanaan sisarusparvessa Kuoppamäellä, niin teidän äidillä oli 7 lasta ja siinä oli melkoinen hulina silloin, kun oltiin... Oli. Niin, mutta siis on. Ja varmaan nyt sitten edelleen, sitten kun isolla porukalla kokoonnutaan, niin vielä suurempi hulina. Oliko siellä millä tavalla jaettu tämmöiset keittiö ynnä muut vuorot? Joo, se oli aika hyvä juttu. Kaikki kunnit joutui myös opettelemaan keittämisen. Ja mun kaikki vedet on erittäin hyviä ruoanlaittajia. Se on Sirpalle. Kyllä. Armoa ei annettu eikä pyydetty missään vaiheessa. Niin, annettiin jotenkin vähän häntä tuntien, niin siinä oli ilmeisesti Ortnung oli ihan selvä. Kyllä. Joo. Siinä sitten ei pulinat pois ja hiljaa rivissä. Joo, jostain syystä mun äidillä oli semmoinen lempinimi kuin Kawasaki Satapiikki. Joo, se oli kuulemma semmoinen pieni kone, joka käy aina ylikierroksia. Joo, ei tää mitään vahingoniloista naurua tässä yhteydessä. Ei, eikä se ole missään nimessä periytynyt minnekään. Ei todellakaan, joo. Ajatellen vielä tätä elämän seuraavia vaiheita. Jos sulla nyt on mahdollisesti joku semmoinen konkreettinen päämäärä, konsertti, kiertue, seuraava levy tai sitten vaan joku muu elämän asia, niin mikä se on? Tässä oli varmaan yksi päämäärä. Joo. Ja nyt tällä hetkellä mä haluan saada nämä asiat yhdessä toimimaan sillä tavalla, että ja selvitä tästä tulevasta vuodesta. Mm. Totta kai mä teen jo seuraavaa levyä, missä mä sävellän. Mm. Mulla on keikat, sävellys, tää uusi duuni, perhe. Ja sitten mä kerään rahaa Saksassa pahoinpideltyjen lasten hyväksi. Ihan hyvä syy. Joo. Näitä kauheita asioita tapahtuu siellä niin kuin muuallakin. Suomessa valitettavasti. Belgiahan on ollut aivan tukka pystyssä vihdoin ja viimein. Joo, ja mä totesin niin kuin ihan itseni kanssa sen, että mä en halua istua sohvalla ja itkeä niitä asioita. Mä haluan tehdä jotain ihan konkreettisesti. Meillä on 2 turvakotia Wuppertalissa, joihin pahoinpidellyt lapset viedään suoraan esimerkiksi sairaalasta siinä vaiheessa, kun todetaan, että lapsi ei ole punonnut portaita. Niin. Tämä on paha asia ja se on vaikeasti käsiteltävä, ikävä asia. Mutta se on niin tärkeää, että siitä puhutaan ja asialle tehdään jotain, koska niin lapsille ei ole mitään muuta mahdollisuutta. Joo, se on ainutkertainen elämä. Ja se on myöskin muiden, sitä ei voi niinku katsoa ohi, että ei toi koske muita, vaan se on myöskin yhteiskunnan asia. Mm.
Joo. Siinä on mun tekemisistä aika paljon jo. Paljon ja tärkeitä asioita. Kiitoksia Inka, sun kanssa on ollut ihana tässä jutustella. Kiitos samoin. Härkä naisen ja vähän pohjalaisenkin kanssa. Ja olen kyllä astrologin kanssa ihan samaa mieltä, että hyvin määritelty. Viittaa siihen, mitä luin. Tää on ilmeisen lahjakas astrologi. Aivan. Se jätti kaikki pahat asiat, niin kuin pirullinen jääräpäisyys ja itsepäisyys ja no, tämmöset jätti mainitsematta. Ne kuuluu toiseen ohjelmaan. Niin, okei. Sovitaan niin. Kiitos sulle. Seurasta illan päätteeksi. Ja viikon kuluttua sitten jatketaan. Ja silloin keskustelun aihepiiri ja vieraankin mukana tuoma on vähän toisenlainen. Silloin vieraanani on jo tässä aiemmin talvella esittelemäni suojelupoliisin päällikkö Seppo Nevala. Anteeksi, ensi viikolla on itse asiassa 200. lähetys ja silloin meillä on Juhani Palmo. Tässä alkaa jo järjestykset mennä sekaisin ja sen jälkeen sitten Seppo Nevala aikanaan. Mutta ensi viikolla 200. lähetys ja silloin puhutaan taiteesta. Nyt illan päätteeksi kiitos ja näkemiin. En tuhlaa toki aikaa, silloin arvailuihin monimutkaisiin. Jokaiselle siis on joku rakkain, jokainen saa oman haaveiluun. Löydän oman onnen rakkain vain kanssas nyt sun.